27-vuotias CP-vammainen, enkä pysty itse kävelemään, enkä syömään, enkä juomaan itse ollenkaan. Kyllä fiksu, osaan päättää omia asioita, mitä haluan tehdä elämässä. Minun pää ja kädet toimivat hyvin, vaikka en pysty kävelemään itsenäisesti ollenkaan. Se harmittaa minua kovasti. Liikkuminen on vaikea pyörätuolissa, mutta sähköpyörätuolissa on helpompaa, koska pääsen itse liikkumaan. Opiskelen Kärvien kansanopistossa 3 päivänä viikossa. Asun Kokkolassa, Vesi- ja Yökädessä. Minulla on koulussa paljon kavereita. Minä harrastan pyörätuolitanssia ja kevätkerhossa käyn joka toinen viikko. Tykkään lenkillä ja pelata unoa ja käyttää puhelinta joka päivä ja iltaisin tykkään kirjoitella tietokoneella. Tykkään päivittää Facebookia ja katsoa muiden ihmisten päivityksiä. Osaan itse mönkiä kotiolla, mutta tällä hetkellä se ei pysty toteutumaan. Minulla on ollut pienenä seisomoteline ja käytössä. Tykkään kuunnella musiikkia päivittäin ja askarella ja piirtää myös tavata ystäviä apua pesussa, mutta haluan oppia, osaan päättää mitä haluan pukea päälle päivittäin. Osaan myös vaatia apua. Osaan myös kirjoittaa paperille avustettuna tietokoneella. Itsenäisesti haluaisin oppia itse syömään, ettei tarvitse aina pyytää apua. Haluaisin myös oppia itse liikuttamaan. Olen kiitollinen siitä, että on paljon avustajia. Haluaisin myös kertoa teille, että minä en pystyisi ikinä muuttamaan yksin asumaan, koska minä tarvitsen paljon apua päivittäin kaikilta ihmisiltä, koska monta kertaa päivässä käyn työtoiminnassa 2 kertaa viikossa maanantaisin ja tiistaisin. Keskiviikosta perjantaihin opiskelen
käymään kansanopistossa. Siellä on kiva, koska Kärviöllä on hienot maisemat ja uudet tilat. Haluan myös kertoa teille, että minulla on paljon ystäviä, sukulaisia ja siskoja ja hyvä paikka asua Suomessa.